onko se joku isojen kaupunkien juttu, että siellä kaikki ihmiset vaan niin ne ikääntyy nopeammin, ja niiden lihakset kasvaa nopeammin, ja ne on työvalmiita niin jo koulusta suoraan. Ja niin kuin tämä, onko tässäkin, että onko se joku tämmöinen pönden takakylän juttu, että niin koulusta ei valmistu niitä täysin valmiita ammattilaisia, Saatikaa, että kun ne ei ole vielä valmistunut, vaan ne on opinnot kesken. Mm. Ja ne niin harjoittelun pointti yleensä on niin nähdä työelämää. Ja sitten se itseistä vaan, itseistä tuntuisi niin hirmu, hassulta sitten niin se, että se, että kun koulu pakottaa sinut tekemään tämän, että saat koulun läpi, niin sitten vielä niin se, että jonkun pitää niin kuin maksaa siitä, niin kuin joka ei liity siihen kouluun mitenkään vieläpä se taho. Eli tervepä terve, minä olen siis Koodersin Miikka, ja mukana täällä myös on juttelemassa Koodersin Iida. Hei! Se on vähän niin kuin Miikka, mutta ihan eri kirjaimilla ja ihan eri nimi. Niin, ja ihan eri puolella sohva. Että aika lailla niin kuin, ihan sama, mutta ihan eri. Ja sitten on nyt tämä syvien huokauksien saattelemana se podcast-jakso, mikä on pitänyt pitkään tehdä, mutta Juman kautta kun tästä ei ole uskaltanut puhua, kun tästä on kaikki linkkaria, vasepuukkia, iltalehtiä, kaikki keskustelut, niiden perusteella kukaan tällä planeetalla ei ole miunkaan tästä asiasta samaa mieltä. Joten toivon todella, että ihmiset olet, otatte tämän siltä kannalta, että valistatte minua tarvittaessa miksi tai miten. Koska vilpittömästi ainakaan täältä Pohjois-Karjalan kuplasta en ymmärrä, että. No nyt sanoa niin päin, että aihe on, että pitääkö harjoittelusta maksaa palkkaa. Ja minä itse en sitä ymmärrä, että miksi harjoittelusta pitäisi maksaa palkkaa. Vilpittömästi en ymmärrä sitä. Ja siitä aiheesta olisi nyt tosiaan tarkoitus puhua ja ehkä vähän yrittää leikkiä myös Devil's Advocatea, joten ennen kuin ruppette tätä vihaisia kommentteja kirjoittamaan, niin kuunteletteko työ ensin mitä meillä on sanottavaa ja sitten reagoikkaa siihen. Elkää pelkkää otsikko, vaikka me tiedämme, että tämä on herkkä paikka monelle ihmiselle. <hysy> Mutta niin, jatko siihen nyt ekana vähän sitten sivuajatuksia, mitä niin kuin on, kun tietysti oot meillä käynyt monella eri tavalla, että oot jo ollut vähän niin kuin vähän niin kuin jo oikeassa töissä ja vähän niin kuin puoliksi töissä ja koulun puolesta kuitenkin ansiokkaasti palkkaa saaden opiskellen, mutta kuitenkin myös ollut palkaton harjoittelu. Ja mm. olet käynyt niin kuin vähän kaikkia putkia niin kuin meille nyt nimenomaan toki läpi, niin. joka sitten taas, että vääristääkö se sinun kuva, että sinut on täysin aivopesty siihen tulokulmaan, mikä sinulla sattuu olemaan. Mutta miltä sinusta aihepiiri tuntuu kautta kuulostaa? no siis... Lyhyesti ja suoraan sanottuna, mun mielestä harjoittelusta ei pitäisi maksaa palkkaa, ellei sitten jossain niin teetä tai jotain niin kuin asiakasprojektia. Mutta mitään, niin kuin, vaikka silloin pari-kolme vuotta sitten, kun olin täällä harkassa, niin ei. En niin kuin, niillä mun sen hetkisillä taitoilla ja niillä, niin kuin, kun mä vielä opettelin niin kuin käyttämään jossa kaikkia ja... Niin kuin, ohjelmia ja opettelin sitä niin kuin kuvaamista ja graafista hommaa ja näin, mm -hmm. niin, niin että vaikka olisi haluttu maksaa palkkaa, niin en mä sitä vastaan, koska se työn jälki oli vielä niin semmoista ei, ei rahan arvoista. sitten <laughs> aloittavan tekijän on <laughs> monessa asiassa, mutta... Niin, että, että en kyllä niin kuin... e ei omassa mielessä pitäisi maksaa sitä niin kuin palkkaa sitä harjoittelijalle, mutta en tiedä sitten, että miten vaikka jossain, jossain niin kuin tämmöisessä niin sote-alalla sitten, että jos siellä ollaan vaikka jossain lääkärin harjoittelijana, mm. että pitääkö silloin, koska siellä on kumminkin niin ihmishenkiä kyseessä, pitäisikö silloin heitä maksaa palkkaa, että onko se heitä semmoinen, että tavallaan mitä vaativampaa se työ on, niin että tarviko, tai niin tuleeko siinä heitä että pitäisi maksaa. Ja tuokin on ehkä, että minä vähän veikkaan nimittäin, että se ei ole se vaativuus. Niinkä, että onko se, minä näkisin, että se on niinkä, että onko se työ itsessään vaativaa, vaan enemmän siitä kiinni, että onko se työ semmoista, että se harkkari sillä sen hetkisellä taitotasolla pystyy sitä tekemään, niin hyvin, että sillä työllä voidaan korvata palkallisen työntekijän tekemiä asioita, mm -hmm. jos niin kuin näin voisi ajatella. Koska kyllä me nyt itse vaikka niin kuin sanoisin, että kun tuntuu vaikka se, että ollaanko me niin kuin joku muu sitten siinä, että tosiaan koodersilla harkat on palkattomia. Nyt menee sanatko että palkka ja harkka, että kummat, oliko ne nyt harkattomia palkkoja vai palkattomia harkkoja. <hys> Mutta siis nimenomaan siis tämä, että No, niin kuin, minä en tiedä, onko se meidän kokemus pelkästään vai miten, mutta että kun en minä ole tavannut semmoista tapausta, että olisi harkkari, joka pystyisi niin kuin korvaamaan työntekijän, niin kuin, että semmoinen lähtötilanne, niin se ehkä voi olla niin kuin se, mikä sitten joihinkin paikkoihin, kaupunkeihin, firmoihin, aloihin liittyen niin kuin vääristää sitä minun kuvaa siitä asiasta. Mm. Mutta me itse, jos vaikka yritän suhteuttaa, kun itse olin harkassa. Ja tämä on nyt niin kuin siis se, että miten minä itse vilpittömästi näin sen asian silloin, kun olin harjoittelija, koska mä on ollut vähän ylianalyyttinen aina. Niin nimenomaan vaikka siis se, että en minä itsekään olisi niin harkassa todella niin kuin, enemmän niin, että en olisi kehannut pyytää edes palkkaa. Mm. Ja ehkä niin kuin eka juttu on se, että kun se harkka on niin kuin koulun pakottama juttu. Firmat ei pakota siinä kaupungissa, että teidän pitää tulla meille ilmaiseksi töihin esimerkiksi. Tai teidän pitää tulla meille töihin, ehkä nyt yleensäkään. Ei sitä firmat pakota, se on koulu, joka pakottaa ihmiset sinne harjoitteluun. Mm -hmm. Ja sitten se, että se harjoittelu on pakko käydä oikeissa yrityksissä, niin sitten niin tulee hirmu hassu jotenkin sitä tulokulmasta, että sitten niin kuin, että jos se olisi vaikka, että harkat olisi palkallisia. Ja sitten se, että, niin kuin, että sitten yhtä aikaa että kukaan ei halua ottaa harjoittelijoita, että opiskelijat eivät harjoittelupaikkoja. Mm. Ja sitten vertaa vaikka siihen, että mikä mullakin oli 2013 kesä, kun yritin sitten niin insinööriopinnoissa, eli että olin niin siis kolmannen vuoden ohjelmistoinsinööriopiskelija, ilmanen sellainen, ja niin ei ollut, että meidänkin luokalla oli 22 ihmistä, rinnakkaisluokalla oli 16, ja oliko, että oman alan harkkapaikalla löysi kolme ihmistä. Ja niin, että kellekään mulle ei ollut, vaikka kaikki oli ilmaisia. Mm. Ja sitten etenkin miettii niinku sen, että niin kuin, että mistä se tulee, että se kuvat että onko se joku isojen kaupunkien juttu, että siellä kaikki ihmiset vaan niin kuin ne ikääntyy nopeammin ja niiden lihakset kasvaa nopeammin ja ne on työvalmiita niin kuin jo koulusta suoraan. Ja niin kuin tämä, että onko tässäkin, että onko se joku tämmöinen pönden takakylän juttu, että niin kuin koulusta ei valmistu niitä täysin valmiita ammattilaisia, Saatikaa, että kun ne ei ole vielä valmistunut, vaan ne on opinnot kesken. Mm. Ja ne, niin kuin harjoittelun pointti yleensä on niin kuin nähdä työelämää, ja sitten se itsestä vaan Itestä tuntuisi niin kuin hirmu hassulta sitten niin kuin se, että se että kun koulu pakottaa sinut tekemään tämän, että saat koulun läpi, niin sitten vielä niin kuin se, että jonkun pitää niin kuin maksaa siitä, niin kuin joka ei liity siihen kouluun mitenkään, vieläpä se taho. Niin. Ja se hyöty, mitä mie niin kuin näkisin, että firmat saa, on niin kuin se, että siitä harkasta saattaa tulla potentiaalinen työntekijä, jota saa vähän sisään ajettua harka-aikana, mutta ei niin kuin mitä nyt minun kokemus on ja on kuullut koululta ja näin niin läheskään, niin se ei ole edes puolet, vaan se on paljon alle ennen siitä harkoista johtaa työsuhteeseen myöskään. Kyllä. Ja niin kuin pelkästään just se, että se äkkiä niin kuin, että miettii meilläkin, että jos niin kuin joku kuuehengen firma, niin se on aika niin kuin kova sijoitus, että ottaa sinne ihmisen, jolle maksaa niin kuin siihen palkkaa ja se ei vielä kykene tekemään vähän niin kuin mitään, vaan sillä vasta opetetaan asioita. Niin, niin. Mutta sitten taas tämä, että onko se, se sama asia, että aina niin kuin työntekijä on aloittelija aluksi ja niin kuin, että siitäkin pitäisi palkka saada, kun opettelee. Mutta sitten taas tämä, että kun se yleensä sitten siinä tilanteessa se opettaminen vähän niinku menee itsellensä pankkiin hyödyksi, eikä siihen, että se saattaa olla, että siellä vaan koulutat puoli vuotta palkallisesti ihmisiä, joka vaan lähtee toiseen firmaan se harkan perään. Ja sitten taas niin, kuin niin että niin ne oppirahat maksoi niin toinen firma, ja niin kuin, että mm. ainoa taho, joka siitä niin kuin jäi pelkästään negatiivisia, oli se harkkapaikan tarkannut yritys. Ja jotka siitä voitti, oli kaikki muut. Koulu voittaa, se mm. opiskelija voittaa, niin kuin mm. tavallaan just se, että tuntuu kohtuuttomalta, että se on taas niin kuin se, että kummasti tulee se, että yritys, yksityisyritys on niin kuin se, jonka pitäisi sitä kuvetta kaivaa. Ja kun jumalauta, kun me ei pyöritä julkisella rahalla, vaan meidän pitää aika niin kuin työllä itse se rahaa tehdä, ja kaikki nämä muut mainitut tahot, niin jotka hyötyy, pyörii julkisella rahalla, ne mm. saapi sitä rahoitusta, opiskelijatkin saa opintotukia ja muita, niin niitä on mahdollista käydä näin, kun ne pystyy koulussakin käymään. Mm. Ja sitten tulee tämä, että miksi yrityksen, eli ne ainoat, jotka pyörii omalla rahalla, niin miksi heidän pitäisi sit olla se, joka niin maksaa sen muiden huvin. Niin. Ja tämä mm. nyt ehkä on semmoinen niin kärkäsanaisin tapa esittää tämä asia, että on helpompi sanoa sitä toista puolta, että miekkäin yritän nyt vaan olla siinä keskellä vaan. Tämä on nyt niin kuin tarkoituksella, sanoin tämä hyvin kärjistetysti. Ja toki, sanon vielä sen, mikä siekin sanoi, toki, mikä mulla piti tulla toisena pointtina jo paljon aiemmin, että silloin kun itse olin harjoittelija, niin tuon lisäksi voi jumalauta olisi kuumottanut mennä sinne harkkaan, jos sillä taitotasolla mulla olisi sitä maksettu jotain. Mm. Niin kuin siis se, että kun mie näkisit sun sille opiskelijalle itellenkin mielen rauhan kannalta, että vähän niin kuin miulta ei odotetakaan mitään, vaan se enemmän on, että mie voin tässä jotain oppia, ja sitten niin kuin vaikka se, että niin kuin sitten on nähnyt näitäkin ihmisiä, jotka niin kuin sitten tiuskii koulussa ja olet vihassi, vaikka että saatto joskus kestää seuraavaan päivänkin, että saan apua ongelman kanssa, joka taas olisi se, että harkkari ohjaaminen ei ole ihan pieni juttu. Siihen oikeasti pitää niin kuin varata aikaa ja resursseja ja se, että työntekijät, niin kuin jotka taas hekin, että hei, he mitä pitäisi saada tehdä sitä päätyötä ja sitten niillä on vähän kuin lisää porkkananajoillekin joillekin saattaa mm. olla, että hei, vedä huolehin myös tuo harkkari. Ja sitten niin kuin se, että sitten sillekin ihmiselle tulee se kuumotus. Ja sitten kun tulee maksetaan palkkaa, niin sille pitää niin kuin, keksiä tekemistä, mutta se pitäisi laittaa tekemistä, mitä se kykenee myös tekemään. Niin, kyllä. Ja sitten niin kuin, taas se, että minä näkisin, että se aiheuttaa vaan enemmän niin kuin stressiä mm. joka jokaisen suuntaan tyyliin tuommoinen. Kyllä. se tuli tuosta tota, tota, mieleen, en muista tarkkaan, mikä se pointti oli, mutta he siitä, tai mitkä ne sanat oli, mutta siitä tuli mieleen oma kokemus, että että meillä tuolla Turussa, silloin kun siellä opiskelen tätä media-alaa, niin ne opettaja sanoi ihan suoraan, että niin kuin 1 niinku meistä työllistyy niinku sinne niinku paikkaan, missä sen harka on käynyt. Ja tota, kaksi mitkä ainakin niin niinku varmasti, niinku, tai minä heitä yksi toinen, jotka niin työllistä sitten sinne niinku harkkapaikkaan. Hmm. Niin, ne, sekin on sillä että että, että jos vaan niin kuin, jos se harkankin tekee hyvin, niin kyllä siitä sitten niin kuin totta kai saa sitä palkkaa, mutta ei, ei, ei kyllä niin kuin harkkaa aikana. Ei. Koska ei se... Okei, ehkä jätän sanomatta, jotta ei tule ihan hirveästi viha, vihaisia kommentteja sitten tuolta netistä. Joo. Hmm. Joo mitähän siellä jäi sitten sanomatta. Mutta nuo on tosiaan niin niitä, ja tämä ehkä on se, että missä mielellään kuultaisiin niinku kommenteissa ja näin, että onko tässä niin nimenomaan, että onko kaikkien muiden firmojen kokemus se, että aina tulee harkkaan vaan ihmisiä, jotka jo valmiiksi osaa, ja ne periaatteessa voisi vaan palkata. Ja sen takia se on kohtuutonta, että ne jopa pistetään tyyliin, että pistääkö ihmiset vaikka harkkareita asiakasprojekteihin, vaikka koodifirmoissa, tai mm. niin, sitä missä tahansa jutuissa, että ja niin kuin, että mitä niissä, tai että onko eri aloja, että onko just vaikka kuin sote tai myynti, että onko se vaan niin kuin tämmönen alajuttu, että kävisi järkeen, että ne vähän niin kuin voipi suoraan koulun penkillä tehdä sitä työtä. Koska mä yritän miettiä ihan niin kuin... omiakin kokemuksia, omiakin ajatuksia, että no vaikka se, että minä kun kävin ensimmäiset kesätyöni, tai no tavallaan työni, jotka vaan sattuvat osumaan kesälle, sanotaanko nyt siis näin päin, koska kesätyö taittaa olla tietynlainen sopimus taas. Mutta kuitenkin kesällä tehtyä työtä. Ensimmäistä työtä, eli että pääsin isäni kanssa apukuskiksi Koffille ajamaan kalijaa. Olin 17-vuotias, joten en pystynyt ajamaan sitä autoa. Enkä saanut myöskään nauttia puoliakaan niistä asioista, mitä kuljetettiin, koska sinne niin tota, Mutta siitä huolimatta, että siinä tuli se, että toki mulla oli siinä se porkkana, että usein kesäaika, kun oli kalja-ajamisessa sitä aikaa, eli että sitä tehdään paljon, mm. että, tai että paljon liikkuu tavaraa. Että siihen tarvittaan apukuski. Ja se oli fakta, että minä oli vielä niin kuin, 17 kesäisenä, että en ollut vielä, niin kuin, voiko sen niin kuin sanoa, kehitykseltä valmis, koska ihminenhän niin kropalta ja aivoiltaan niin kehittyy 2-5 veiksi niin aika paljonkin. Että tavallaan se, että kun painavia asioita liikuttelu oli, ja en varmasti ollut se lihaksikkain ihminen siihen hommaan, ja ei ollut aiempaa kokemusta mistään tämmöisestä niin jakelutyöstä tai myymälätyöstä, koska meidän tehtävä oli siis myöskin hyllyttää ne kamat, mitä me tuottiin. Että jos niitä ei ollut hyllyssä, mm -hmm. niin me kaikki mitä tuottiin, niin kaikkia niitä täytettiin hylly ja loput viettiin taakse. Ja nekin oli niitä, että kyllähän ne oppi, että ne niin kuin pysty tekemään. Ja minä tiedän tasan tarkkaan, että jos minä olisin sillä taitotasolla mennyt jollekin muulle apukuskiksi, niin se olisi saattanut vittuun tuon minuun ihan sen kanssa, kun ei niin kuin uskaltanut olla liian omaa toiminen, minkä jos niin kaupan hälytysjärjestelmien mm. kanssa, tai mitä ovia saapi aukkoa, tai saanko minä hyllyttää kaljaa, kun olen alaikäinen, kun minä nyt huolen ihan tämmöisiä. Mutta sitten se, että mulla se ehkä mahdollisti se, kun se oli oma isä se kuski, niin, niin. se on ehkä vähän kärsivällisempi, ja ehkä niin se oli myös hänelle vähän niin sitä omaan pankkiin tekemistä. että se tiesi, että kun se malttaa vain nyt se viikon olla minun kanssa kärsivällinen, että ne kyselle jäin ymmärrä, mm. niin sitten me on loppu kesään kuitenkin ihan oikeasti hyödyllinen niin tavallaan, että tämmöinen tilanne, ja se toki oli, että sain palkkaa koko siltä ajalta, kun se ei ollut mikään harjoittelu, vaan se oli niin kuin työ, että me kävin ihan töissä, ja sen tavallaan me niin itelläkin, että se tietyllä tavalla teki pahaa se alku, niin kuin päästään, mutta kyllä se niin, niin äkkiä huomaa, että on vaan niin paljon juttuja, mitkä auttaa, kun on se apukuski ja joku tekemässä, ja sitten kun se tehtävä oli oikeasti sitä, että pääkuski niin nakittaa apukuskille, että hei, mm. vee mm. nuo ja nuo dollit, ja sitten kun ne on viety sisään, lähde täyttämään niitä, mitä ovat varastosta. Ja minä osasin sen tehdä niin kuin ekan viikon jälkeen, ja pystyin tekemään. Mutta sitten se on hyvin eri juttu, että niin kuin monesti, etenkin jos on joku koodari, joka on on taas niin, että tämä on taas aiempaa kokemusta, koska etenkin pohjois alueella IT-alan kouluttaminen on muuttunut todella paljon viimeisen vuoden aikana. Ihan älyttömästi. Niin mä en tiedä minkälaisia tyyppejä nytten koulussa tulee harkkaan. Mutta just se, kun se kokemus on se, että yleensä kun ihminen tulee harkkaan, niin se on niin kuin pyöreästi niin kuin neljä kuukautta vähintään, että se harkkari vähän niin pystyisi autonomisesti tekemään jotain pieniä kokonaisuuksia. Ja kuitenkin yleisemmin on nähnyt taas, että kun työpaikkaan joku tulee, niin minun oletus on, että työpaikkaan jos tulee, niin siinä pitää pystyä kahdessa viikossa jo niin kuin ymmärtämään ainakin about, että millä tehdään mitäkin. Mm. Ja sitten toiset kaksi viikkoa, niin kuin kuukkauessa pitäisi pystyä vähän niin kuin jo vahvasti ohjatusti tekemään sitä työtä. Näin minä ehkä sen niin itse tottaisin. Ja se on mun mielestä, se on jo niin aika löyhä aikataulu. Mm. Mutta sitten tämä, että mie en niin tiedä, että onko tämä vaikka kohtuuttoman kuulon, että kuuluuko se asiaan, että koodarin pitäisi saada vaan niin kuin puoli vuotta suunnilleen olla jossain niin kuin hiekkalaatikolla ja temmeltään mitä haluaa, ja sen ei tarvitse tehdä mitään järkevää siellä. Mm. Tai niin ei nyt järkevää, sanotaan mitään laskutettavaa, mm. niin kuin ehkä näin päin. Vai niin kuin, että onko se, niin kuin, että onko miulla vaan vääristynyt kuva siitä, että miten nopeasti ihmisen pitäisi oppia. Ja sitten etenkin se, että kun just näkee siis näitä, että pitäisi olla harjoittelusta koodarille kolmen tonnin palkkaa. Ja sitten kun kysyy niinku sen, että okei, okay, että mitä sinä niinku tuot firmaan, niin se on, mm. että no, minä olen siis just koulun aloittanut, niin ekan vuoden opiskelija, mm. ja olen käynyt kurssin, että minä AMK-opiskelijana, ja en osaa koodata. Jotenkin, että minä en niinku ymmärrä, että mistä se tulee se ajatus, ja tuleeko se oikeasti keltään taholta, vai tuleeko se vaan lehtiotsikoista, että nämä ihmiset mukaan oikeasti kuulu saada sitä harjoittelusta kolmen tonnin kuukausipalkka, kun ne vasta tulee opettelemaan pahimmillaan, että mitenkä tietokone käynnistetään. Niin, kyllä mä ehkä niinku ymmärtäisin jonkun niinku tämmöisen tota, vaikka niinku jonkun oppisopimuspaikan sitä, että tavallaan se niinku työpaikka opettaa että niinku, niin, että työpaikka opettaa sitten sitä työtä, mutta siltikin niinku ei, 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 ihan aloittelevalle mitään, mitään niinku kolmen tonnin palkkoja kummiskaan tai niinku samanlaisia palkkoja, mitä vaikka sitten niin jo pidempää siellä olla, tai niin kuin seniorit sitten saapi. Hmm. Tuo jotenkin hirmu, niin sen kanssa nimenomaan hämärä, että kun me en tiedä, onko tässä joku alaero vai yksilöero, että onko se, että me ollaan vaan satuttu olemaan, koska me niin me ei katsota harkkarilta niin kuin lähtötasoa tai taitotasoa, me katsotaan tahtotilaa, mm. että mitä se haluaisi oppia, että se meidän harkka, meidän harkan tavoite, itse nyt koodersin harkan tavoite ei ole niinkään se, että me saataisiin siitä työntekijä. Koodersin harkan tavoite on, että se ihminen saisi mahdollisimman aidon kokemuksen niistä työtehtävistä, mitä hän haluaisi tehdä. Et sen takia vaikka ne, jotka meillä on harkassa käynyt, niin on joutunut käymään sen läpi, että me alussa tosi tiukkaan tenttaa niin sen, että minkälaisia työtehtäviä sinä haluaisit tehdä mm. tai minkälaisia. Niinku minkälaista työpaikkaa siia halusit tulevaisuudessa nähdä, että minkälaista siia halusit päästä. Mm. Niin se on hyvin eri just se, että koodaako se meillä vaikka, että suunnitteleeko se käyttöliittymiä, koodaako se pieniä omia projekteja, onko se osana isompaa projektia. Niinku se vaikuttaa niin moni asia siihen, että se ihminen saisi nimenomaan sen aidon kokemuksen, minkälaista on siinä tietyssä työtehtävässä olla, mitä mm. hän haluaa tehdä. Mm. Ja sen takia niin kuin sekin, että kun meille ihmiset hakee harkkaan, niin se aina minun pitää kysyä, että mihin tehtävään. Et sekin, että kun vaikka haet koodersille, niin emme voi olettaa, että kaikki hakijat hakee koodarin koodarin tehtäviin. Kun meillä voi tulla voi tulla, että joku tekemään myyntiä, joku voi tulla tekemään markkinointia. Joku voisi tulla tekemään niin kuin myöskin videoita, joku voisi tulla tekemään grafiikkaa, joku voisi tulla tekemään käyttöliittymiä, joku voisi tulla vaan arkkitehtina suunnittelemaan asioita, mutta ei koodaamaan. Mm. Niin kuin tavallaan, että se voi olla niin montaa eri juttua, mutta sitten kun se on niin usein se vastaus on niin kuin se, että no kun pitää olla harkkapaikka. Niin sitten taas se on se, että niitä me yleensä en tykkää meille ottaa harkkaan, kun meidän koe, että meillä on heille niin paljon annettavaa. niinku niin tämä kooderssi on hirmu huono ympäristö siihen, että jos sä haluat vähän niin vaan rimaa hipoen päästä läpi. Mutta sitten jos sä haluat autenttisen kokemuksen tai tulla parhaaksi siinä, mitä sieltä teet, niin sitten on oikea paikka, kun mm. täällä on aika niin nälkäsiä ja intohimoisia ihmisiä, jotka haluavat tehdä oman työnsä hyvin. Niin tämä on taas semmoiselle niin itsensä kehittäjälle ja ihmiselle, joka haluaa olla parempi niin tämä on taas niinku, semmoiselle ihmiselle mun mielestä meillä todella hyvä ympäristö. Kyllä, ja tämä on niinku, jossa, niinku sekin, että kun saa sitä niinku, omaa, omaa niinku, taitotasoa kehitettyä oikeastaan niinku, omalla tavallaankin, että, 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 että annetaan vähän niinku, vapaita käsiä. jos niinku itsekin on huomannut sen, että, että, että noiden videoiden editoimisen niin annetaan niinku, hyvin niinku, vapaat kädet. Että toki niinku, on tiettyjä, että nämä pitää tehdä näin, että nämä tulee tämmöiseen käyttötarkoitukseen, mutta sitten vaikka saan vlogien tai blogien edentoite, niin se on sitten enempi vapaata. Hmm. Niin pääsee jossain vieläkin opiskelemaan ja opettelemaan uusia. Ja tuokin on semmoinen, että minä nyt en tiedä, että tavallaan missä se raja menee niin sen kanssa, että kun yhtä aikaa on toki myös se, että että se voi olla tietyllä tavalla se jatkuva kehittyminen voi olla myös raskasta, koska minä tavallaan sitäkin huolehin, että miten usein jollekin ihmiselle saattaa se herättää sen nihkeyden, että minun on niin helvetin vaikea niin palautteena aina antaa, vaan se, että hyvin teit ja taputtaa selkkään. Koska sitten se, että itsellä niin kuin on se, että kun aina, mie niin kun, ja se on omassakin tekemissä, ei se ole, että mie nillitä muille, vaan että kun se itsellä on jotenkin se sisäsyntyinen tapa, että aina pyrkkii, että mie teen nyt jo hyvin, ja se on riittävä hyvin, mutta miten se voisi olla vielä parempi. Mm. Ja sitten myös se tärkeä vähän, että tarviiko sen olla parempi. Sekin on tärkeä rajaa, koska sekin voi olla vaikka, että miksi minun aina pitää hirmu pitkästi tällä podcastissakin asioita aina välillä selitän, että kun minä yleensä pyrin sitten myös, mikä nyt varmaan tämän aamun palaverissakin pääsi viikkopalsussa Iida taas kuulemaan sen, kun piti niin monen mutkan kautta myös selittää, että kun se on tehnyt niin helvetin hyviä, kaikki on täydelliset ja kaikki menee hyvin, ja sitten tulee kuitenkin se mutta, ja niin kuin, että, mm. näitäkin, niin kuin, että näitä voisi kokeilla vaikka. Mm. Että, no vaikka, niin kuin vaikka, ihan yhtenä esimerkkinä ihan sitä avata, että vaikka niin kuin tämä meidän puhuva päätyyppiset blogit, niin se on aika lailla niin semmoinen, että se on aika lailla Iidan vastuulla, että ne on yhtään katottavia. että ne ei ole niinku mitään muuta kuin että muut, me ollaan pistetty vaan kamera pyörimään, me ollaan vaan höpötelty, jutellaan vähän mukavia tälle reippaasti ja välillä ehkä sanotaan välillä, että äh, me otan tuo uusiksi, Iida, elää tuota laita ja <coughs> sitten ylistä lisää ja sitten sitä yritetään niinku editoida kiva kokonaisuus. Ja nyt on just niin kuin, että on vähän niin kuin menty tavallaan palaa kerrallaan niissä, että nyt niihin on tullut, että hirmu hyvin on semmoista niin kuin uniikkia tämmöistä grafiikkaa siellä seassa, siellä on paljon tämmöisiä niin kuin leikkauksia ja pysäyttäviä tehokeinoja käytetty editoinnissa, ja nyt tänä aamuna keskusteltiin taas siitä, että nämä on jo niin kuin hyviä ja olisi jo varmasti riittäviä, mutta jos haluat vähän niin kuin tehdä vielä enemmän ja ehkä lainausmerkeissä parempaa, niin nimenomaan, että tämä voisi olla se seuraava juttu, mm. että mitenkä vielä niiden tehokeinojen välissä saadaan edistettyä sitä videon flowta, mm. ilman, että tarvitsisi vaikka kuvata kahdella kameralla, että saako vaikka rajausmuutoksilla tai musiikkipysäytyksillä tai jollain näitä tehtyä. Niin ja sitten taas se, että tiedän tasan tarkkaan, että se joillekin ihmisille, on nyt jopa niin päätä, että monellekin ihmiselle, että se taas voi olla niin kuin hirmu raskasta, että ei ikinä vähän niin kuin saa vaan sitä, että yes, mm. ja se keskustelu loppuu siihen. Ja mä en tiedä tavallaan, että onko se jotain, mitä pitäisi itsekin vaan malttaa enemmän harrasta, että mulla on kalenterissa vai vaan joka neljäs viikko anna kehitysideoita, jos toinen niitä haluaa. Mm. Koska just sekin on taas, että niitä videoita ei tarvitsisi editoida tuon pidemmälle, mutta sitten mä jotenkin ounastan, että siullakin saattaisi se niinku pidemmällä aikavälillä käydä vähän niinku tylsäksi, jos niinku, ne vähän niinku menisi vaan semmoisen prosessin läpi aina. Koska sekin taisi olla tämmöinen, että vaikka se, että on periaatteessa ollut niinku semmoinen ideointivastuu loppuunsa aika vähissä vielä tähän mm. asti, mutta sitten se on semmoinen ehkä, että mihinkä sitten pyrkii, että yritän vaan mahdollisimman paljon niinku syytää sitä dataa ja infoa, ja sitten siellä vähän niinku teet sillä tiolla, mitä teet, ja hyödynnät, mitä hyödynnät, mm. ja sitten se, että vähän aina joissain blogeissa yrittää, että hei, tuossa kuvasin tämmöisen, voisi kokeilla vaikka tämmöistä efektiä, että pääsee mm. myös niinku itsekin yrittää sitten haastaa taas, että onko jotain niinku vähän erilaisia efektejä kuin mitä on ennen tehnyt, mm, mutta en sitten tiedä, että miltä se on niinku siulla vaikka niin työympäristönä sitten tuntunut tämmöinen, missä periaatteessa kuitenkin aina halutessaan saapi, niin kuin, että tällä tavalla tämä voisi ehkä olla vielä parempi, tai sitten niin kuin erilainen, että olisiko se semmoinen, mitä ehkä pitäisi lisätä, että useammin sanoisi vain, että hyvä, ja sitten en, ei sanoisi mitään sen jälkeen. No siis totta kai niin kuin aina, jos saa sitä positiivista niin kuin palautetta, niin se on hyvä, mutta sitten kyllä mä niin kuin haluan myös sitä, että on, niin kuin hyvä, mutta miten se niin tämmöinen... Mm. Että, että tulee sitten se niin muuttaa sinne perään. Ja, ja joo. Että ei ole kuitenkaan semmoinen mielen tuhoa Ja nämä on niitä niin kuin, tavallaan, että minkä takia nämä on niin vaikeita juttuja, koska tämä on myös niin kuin nimenomaan, että harkkarihan joutuu tätä näkemään niin kuin sitten halutessaan ekstra paljon. Mm. Koska tietysti jos harkkari tulee ja ei ole ennen tyylin koodannut, niin kyllä sillä aika monen asiaan sitten voi sanoa, että nyt sä oot auki, mutta mikä olisi vielä parempi, että se kirjoittaisi sinne jotain koodia, että tämä olisi hyvä tämmöinen seuraava askel. Mm. Mutta mien on kyllä, mie yritän nyt niin ankarasti miettiä niin niitä konkreettisia tilanteita, missä harjoittelun olisi järkevää olla palkallista, etenkin IT-alalla. Jotenkin niin en kerta kaikkiaan saa sitä vilpittömästi kiinni. Ja jotenkin se oma ajatus tulee just siitä, että eikö se mukaan ole sille lennin helvetin ahistavaa, vai että onko kaikki ihmiset nykyään niin kuin koulutettu sillä tavalla kuin pilalle hemmotellut lapset, että niille koko ajan sanotaan, että sä niin erityinen ja paras, ja sitten niin kuin mm. harkkaan tullessaan niin kuin jo kuvittelee, että he on valmiita koodareita. Niin. Että onko siinä niin kuin joku tämmöinen, ja sen takia he kokee, että he vähän niin ansaitsevat sen palkan tyyppisesti. Niin, tai sitten, että onko se se, että kun mennään yritykseen tekemään jotain, niin sitten, koska on, on niin työpaikalla, oli se, että harkka tai ihan niin työtyö, niin että siitä pitää että saada rahaa. Että onko sekin mm. joku semmoinen niinku kieroutunut ajatus, no, ei nyt kieroutunut, mutta siis jotenkin semmoinen iskostettu ajatusmalli, että, että, että kun menee jonnekin työpaikalle, niin sitten heti pitää saada rahaa, jos siellä siis on niinku Ihan, että tekee jotain, mm. eikä vaan, että kävelee vaan jonnekin ja sille antakaa. Miten sulla on sitten, vaikka sulla omaa kokemus, että muistat siihen yhtään kouluajalta, että sanottiinko teille vaikka koulun puolesta suuntaa tai toisen siitä, että sanottiinko tyyliin suoraan, että teillä alkaa harjoittelut ja ne pitää käydä, ja sitten sanotaanko siellä suoraan, että teidän pitää sitä vaatia palkkaa tai että Elkkää, että elkkää odottako, että siitä saisi palkkaa, vai puhuttiinko vaikka sitä palkka-asiasta koulun puolesta missään ollenkaan? Aina puhuttiin, että se on palkaton työharjoittelu kautta työssä oppiminen. Mm. Että, että, että ei, ei ikinä puhuttu, että pyytäkää palkkaa tai vaatikaa sitä. Minä yritän miettiä niin päin, että meilläkin se taisi olla niin päin, että siitä ei vaan puhuttu. Että se vaan niin kuin oli, että niin on harkka, ja sitten se niin kuin enemmän oli vähän niin kuin sillä tavalla, että jos mulle sanottaa, että hei, tuossa on ämpärillinen vettä, mm. niin moni voi olettaa, että se vesi on märkkää. Niin mulla oli vähän tämä sama, että oli harkka, niin se oli, että niin on no, harkka, palkatonta, mm. niin vesi on märkkää, niin se vaan, vesi vaan toimii niin. Nee. Miksi se veden pitäisi lopettaa se märkänä oleminen vaan sen takia, kun minä sille haluan tehdä jotain. Mm. Niin just niin kuin tämä, että se on sillä tavalla, kun se on itselle ollut aina vähän niin kuin se normaali, mm. nimenomaan se, että harjoittelu on palkaton, mutta minä sitten tiedä, liittyykö se enemmän siihen, että vaikka että onko se nimenomaan isommissa firmoissa, niin onko siellä niin kuin helpompi vaikka koodifirmassakin, että jos sulla on siellä joku 40 koodaria, mm. niin onko sinne niin helpompi ottaa joku, joka voi tehdä oikeasti, jotta niin pientä ja yksinkertaista palasta, että se pystyy niin kuin koulun opeilla vaan alkaa tekemään tyyppisesti. Niin. Tai sitten, että on niin motivoitunut, että jossain viikossa oppii sen jutun, mitä pitää tehdä ja rupeaa mm. tekemään. Että nimenomaan jotenkin sekin on semmoinen, niin moniaskeleinen juttu, että mitkä siinä voi olla ne syyt. Ja tämä ehkä on niitä, että minä vain en ole tästä kerta kaikkiaan päässyt keskustelemaan niiden ihmisten kanssa, että ainoa argumentti, minkä minä olen sen palkan saamisen puolesta nähnyt edes LinkedIn tai muissa keskusteluissa, on, että no totta kai tehdystä työstä pitää saada palkka. Joka taas on se, että niin, mutta kun jos se on niin kuin koulun, koulu, oppilaitos on siltä siis pakottanut, että se pitää edes tehdä se työ, niin se jotenkin siinä, siinä tulee niin itsellä tavalla, että se on niin askeleista yksi, mulla itsellä tulee niinku se täys konflikti niin se argumentin kanssa, mm. että eihän tuossa ole niinku mitään järkeä. Ja yleensähän niinku vielä se, se harka-ajan, sä saat niinku jotain opintorahaa, mm. että niin kuin tuli usein mieleen, että mullakin niin se harka-aikana, niin, kyllä mulla niinku, on tota, nuo opintotuet niinku koko aika rullas, mm. että ei siinä niinku ollut mitään. Ja Sista... ateria tuen sai itse asiassa lisäksi monesti. Niin. nyt tietysti, että se on harkan loppu tai ykkös sata asia, mutta kuitenkin niin kuin se, että... Niin. Ja ehkä se on, niin sekin on ehkä se ei tuo itse noin, kun se hyvin sanoit, että nimenomaan sekin, kun minä itse näen, että se harkka ei enemmän niin kuin, ole, se ei ole niinkään niin työelämää, vaan se on opiskelua. Niin ja on, ja nimenomaan on, tavallaan, niin. että se harkka on niin kuin, kouluasia, eikä niin kuin, että siihen menet nyt niin vaihtoon sinne työpaikalle, mm. ja se on täysin irrallaan sitä koulusta se asia, vaan se on niin kuin, enemmän niin kuin, sen opintoina. Mm. Ja sitten opinnoistakaan mulle ei makseta palkkaa, niin miksi näistä opinnoista maksetaan? Se on ehkä se, että miten se on itsellä rajautunut. Mm. Mutta tästä niinku hirmu mielellään kuulisin ihmisten kommentteja että mitä ne on, niin kun ne perustelut sille, että sen pitäisi olla aina palkallista. Kyllä mm. sitten, jos se tulee vaikka niinku täällä se tilanne, että harkasta pitää maksaa palkkaa, niin sitten se vaan fakta tulee, että meidän kokoinen firma, meillä ei vaan sitten käy harkkareita. Ja sitten niin kun oletan, että silti taas siitä huolimatta, että me taas maalattaan pahiksi, että miksi te harjoittele, harjoittelijoita, että te olette se ongelma, miksi tai ei ikinä pääse kehittymään. Niin. Että jotenkin tuntuu, että se aina menee niin, kuin niin päin kuitenkin, että se yritys ja niin kuin se, joka se rahaa niin itse vääntää, niin se on se pahis sitten joka tapauksessa lopulta, että tehtiin miten tahansa. niin Se on aina väärä valinta, mikä yritys tekee. <sum> siltä se ainakin niin Anna-Sapi media ja kaikki niin kuin viestintä lähtee vähän kuulostamaan. Niin. Mutta yksi tyyppi, joka sinulle ei maksa harjoittelusta vielä palkkaa, on koodersin Miikka. Ja tällä kertaa nyt puhuttiin siitä aiheesta, mikä tulee varmaan eniten ihmisiä kiukuttamaan meidän mistään jaksosta, mutta minä toivoisin, että porukka on malttanut kuunnella edes puolet jaksosta ja sitten niin kuin puhuu siitä, eikä nyt tule räyhäämään ja räjäyttelemään minun postilaatikkoa papaateilla niin kuin 70-luvulla tehtiin aina. Somesta voi löytää kahvalla tekenkae ja ehkä viikon ajatuksena itsellä, että To, toki tokihan tehystä työstä pitää maksaa palkka, jos se on niin nimenomaan tehtyä työtä, mutta jos olet opettelemassa ja se on osa koulua, niin mien itse sitä ihan täysin niin sisäistä. Ja haluaisin sisäistää, joten laittakaa vaan viestiä tulemaan ja valistakaa minua, niin saan tulokulmia asiaa, että uk. Ja koodersi Iida täällä ja samoilla linjoilla, että, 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 vaikka en olekaan ollut työnantajana, niin, niin en, en kyllä maksaisi niin harjoittelusta palkkaa ja tulkaa antamaan mielipiteitä asiasta. Somesta löytää Heijo Ida ja saa petula ihan juttelemaan muistakin jutuista, vaikka harjoittelun tai koulun tai mihin tahansa liittyen. Tämä oli sitten tosiaan digitoimisto Koodersin podcasti Joensuusta, eli me ollaan tällä muualla, niin meillä ei ole vielä palkallisia harjoitteluita keksitty, en itse asiassa myöskään tiedä yhtäkään pohjoiskarjalaista firmaa, joka maksaisi harjoittelusta palkkaa. Joten jos niitäkin on olemassa, että maksatte, niin infotkaa niistäkin, jos niitä on. Ja sitten parhaillaan tietysti, että jos on, että miksi maksatte. Onko se, että työ saatte harkkarit suoraan tekemään niitä itse työtehtäviä tai onko se vaan motivointikeino, että mikä siinä on niin kuin se juttu? Haluan, haluan ymmärtää ja oppia enemmän tästä maailmasta ja miten ihmiset ajattelee. Öö, Podcasti on äänen kanssa, löytyy ihan sitten Google-podcasteissa, Spotifyssa ja iTunesissa, kuvan kanssa löytyy myös YouTubesta, ja aiheet pomppii aina hyvin pitkälle niin IT-alalle hakeutumisen, yritysmaailman, koodaamisen ja liiketoiminnan tehostamisen piirissä, Nytten puhuttiin siitä, minkälaisia riistä ja mulkkuja myö ollaan. Ensi kerralla varmaan jostain muusta, joten tältä kertaa nytten heipä hei sitten. Teille. Hei hei. hei, hei.